Mrs. Jenny. Oh, good day. Nicholas and Henry. Indeed, Henry. Very well. whoops. Yes. Yeah. No, oh, please put your hats back on. I'm sorry. Haaste on sinänsä kova, että keittiötyövälineet, mitä tähän niin kuin suostuttiin meille antamaan, niin kuin näkyy, niin on 2 tällaista hemmetin tylsää moraa. Kyllä. Varsinkin niin kuin suomalaisille, joka on tottunut siihen, että puukko on terävä. Sen lisäksi meidän keittiössä löytyy 1 kappale kapusta 1 puulusikka. 1 puulusikka. Eikä muuta. Joo, siinä ne onkin. Sipruunan leikkaaminen tällä puukolla ei ole muuten ihan helppo. Niin, Kelamikkalasta on ollut baarimikko tohon aikaan. Joku on tilannut gin tonikin. Niin. Saisiko extra limen siivu? Henkka ja Niki vasta Amerikka maaliskuussa. Jimillä.